Vai oskohan jotain? En tiedä. Kevennä sen verran, että saadaan tuon kauppasen. Ei mihin. Ei. Lopettaanko me siihen vai yritetäänkö me vielä? Meillä on 5 tossa. Otetaanko yksi vielä? No kokeillaan. Mahdollisimman nopeasti tää auto tähän paikkaan. Ja tosiaan mun puolen rengas on kyltin ihan viereen, niin kuin silloin sanoit, että miksi me ei sieltä, että kun me haettiin paljon enemmän täältä päin se silloin. Että takarengas nousisi mahdollisimman pehmeästi. No mut joka tapauksessa nyt ajetaan tästä näissä. Ja keula kun on päällä, niin kokeillaan ensin ykkösellä. Jos ei se mene, otetaan reilusti taakse. Otetaan ihan uusi shiftaus siihen. Ja sitten tehdään niin, että nostetaan mun rengas tonne ja sun rengas ihan, että se on tossa niin kuin just päällä. Sitten kakkonen ja aivan läppä auki ja jarru vasten ensin turpo ylös sieltä. Monta kertaa Inka yritetään yhden vai 2? Katsotaan miltä se tuntuu. Silleen, että jos se niinku ekalla kerralla... No kun ei sitä näe, miten sitä takarengas, missä se jää. Ei, mutta kyllähän siinä tulee semmoinen tietynlainen fiilis, että se melkein. Kiitos. Yes. Miten tää nyt vittu ei kiipeä tästä? Meneekö sieltä? Mene. Yes. Sitten muista, että et käännä perään. Hyvä. Yes. Hyvin kola. Joo. Sitten tuolta alas vai? Sieltä alas, joo. Varo, tästä tulee tämmönen kynnys. Joo. Nouskohan se sieltä? Jos oli joku punainen, nimittäin tommonen juttu. Mä ajattelin. Kyllä se sieltä nousee, ei mennyt edes keppi poikki. Eikö mennyt? Ei. Yes. Aika. 2.20 jäljellä. Varovasti, ettei osuta UTV-portteihin. Yes. Meneekö sieltä? Joo. Saatko se sinne päin vielä? Ei, keula pitää saada läpi Joo. ensin. Ei. Vai oskohan jotain? En tiedä. Kokeillaanko me uudelleen vai? Mitähän siellä on takana? Yhtään en näe. Meillä on vielä kerran.
siinä. Joo. Ei mihinkään. Ei. Meillä oli toi sama portti oli juhannostrajalissa ja se ei vaan mene siitä. No toistaiseksi kukaan ei ollut siitä päässyt. Sehän on hyvä. No joo, siellä on se yksi Larsdal, joka siitä varmaan menee, mutta se nyt ei sinänsä haittaa, koska se tiedetään, että se voittaa kuitenkin. Täytyy toivoa. Silleen, että kun Larssi on ilmoittautunut kisaan, niin se on voittanut sen. Se voi olla kiehunut vettä sieltä toista kautta tullut paisarista. Se kusee siihen just allessa. Siellä on haista sitä, se haisee semmosen makeen. Jos haluat, niin voit maistaakin tietysti. En mä halua maistaa sitä. Silleen sen saa selville. Niin. Mut joo, sieltä se näyttää, että siellä on roiskeita. Heiluta vähän sitä alatukivartta, sit se on kiinni siellä vielä. Aika kuumaa täällä. No ihan varmasti on. Kiinalainen löyhyttelijä. No tämä riittää, näyttää vähän tarpeeksi. Hieman ruotsalaista meininkiä. Kohtaa tää käsikädessä hyppelee. Tattaraa, tattaraa. Hyppelee naamalle. Ai että. Haluatko Aleksikin? Mä voin ottaa siitä ihan manuaalisesti. Kiitos. Kyllä on hyvä palvelu. Kyllä on hyvä palvelu. Puun oikealta puolelta. Meneekö sieltä? Menee. Varotaan modin porttiin. Meneekö se puu ohi? Menee. Au. Varotaan UTV-porttiin Juu. tässä. Meneekö sieltä? Juu, menee. Kolme minuuttia, 30 sekkaa aikaa, ettei oo hoppua. Täältä menee. Joo, hyvä. Onko se ok? Juu, Voi kääntää kaiken. voi kääntää. Täältä tulee Meneekö hyvin. sieltä? Juu, menee hyvin. Kaksi 30 jäljellä. Ei oo hoppua. Joo, täältä menee nätisti. Joo, hyvä. Noin, täältä on läpi. Ok. Yes. Ihme natinaa tää pitää kaikki. Kiitos. Kiitos.
Mä en tiedä, mua jännittää noin niinku helpot paikat kaikkein eniten. No joo. Kun niissä ei niinku saa tyriä. Se on Niin, ihan, aivan. niinku, ihan täysin, niissä ei saa tyriä. Joo. Niin itsesyytökset muuttuu niin koviksi. Niin, kun ei, Joo. tommosessa ei voi tehdä Niin. virheitä. Se on niin polkusaatana jo, että ei voi tehdä Joo. virheitä. Kiitos. No niin, lähti. Joo. Katoksa sieltä kun mahtuu. Juu, mahtuu. Vois kääntää. Voi. Vois kääntää kaikki. Voi. Menee. Mene. Au. Meneekö sieltä? Mene. Se kuuluu se ääni taas. Varo puuta. Siinä on ratanauha. Yes, hyvä. Tippukaa nyt lukot irti sieltä, niin käännyttää kohta. Täältä menee ihan hyvin, voi ottaa tänne päinkin jos tarvii. No, Menisikö se siitä? juu. Yes. Lähtee nousee. Ei vittu, se saatana on paska lipessi. Se on ihan pakko ottaa Ei. pakko. Saatana perserei. Varo sitä motin porttiin siihen. Joo, tänne päin mahtuu vielä. Yes. Ei sitä taida nousta. Otetaanko? Otetaan se keppi siitä, ei se nouse tästä. Muuten meillä loppuu aika. Hop, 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 hop. Joo, hyvä. Hyvin seiva. Varo mustaa porttia tossa. Meneekö? Menee. Hyvä. Paljon aikaa? 2 minuuttia. Ihan rauhassa. Jännittää niin saatanasti. Joo. Sitten meni tosiaan silleen, että sulla niinku vanne raaputti täältä eilen. Oi. Mä ehkä vetäisin vaan kaikki suoraan ja happeen. Ei mihin. Ei. Lopettaanko me siihen vai yritetäänkö me vielä? Meillä on vitonen tossa. Otetaanko yksi vielä? No kokeillaan vielä. Siellä on sit kivi takana. Ei me hajos jotta. Ei kun siellä on kivi meidän takana. Ei kun ei verrengas ollenkaan. Ai. Se on siinä. Ettei siellä taas pompannut En vaihde mä pois. tiedä. Tarvitaan ehkä vähän jeesiä vai pääseekö se alas? Katsotaan. Ottaa kepit pois siitä. Se nimittäin kaatuu siitä sinne päin, kun lähtee varmaan viemään. Joo, ei me mihinkään. Tarvitaan jeesi.
Selvisikö mikä siihen tuli? Kardaani ei vedä, takapää on niinku dead. Okei. Takarenkaat ei vedä ollenkaan. Onko tässä mahdollisuus, että loppu tähän? On loppu. On katkospas. Se loppus siinä. Varmistetaan vielä, mutta jos ei se mikään kolise, niin se on ihan selvää, että kun ketki ei vedä, niin jakolaatikosta. No, kyllä. Kardaani on täysin ehjä jakolaatikossa, ei mitään muuta pistettä kuin tuomista se ei voi vettä. Eli vedon katkaisun kun pistää päälle, siellä ei ole enää hampaita, mitkä ottaa kiinni. Jakis paska. Homma siinä. Se olisi sitä mitenkään mahdollista. Ja tää peli nyt on pelattu joka tapauksessa jo. Vaikka me saatais se vetämäänkin, niin meillä on 2 jaksoa läpäisemättä, niin me tiputtiin niin alas jo, että se on ihan se sama sitten, että onko 6 vai 20. Katsotaan vielä tää. Et jos on käynyt semmonen tsäkä, että tää on mennyt paskaksi, mikä kääntää sitä päälle. Se on ainut toivo tässä vielä. Tuntuu kuitenkin, se on niin hemmetin paksu. Niin. Voisiko se olla niin satumainen tuuri, että se perkele, se tökkii enää työnnetään. Se yksinkertaisesti liike ei vaan riitä. Tää on kato hioutunut tosta jo. Kokeillaan se, että tää ihan timii tänne ja Kaikki sormet ristiin. nyt se on aika timissä siinä. Vedon katkaisu hyppää pois päältä, eli takaveto häviää kesken lennon. Oli tuossa 9 vai 10 jakso, viimeinen portti, mihin joutui täyskaasun antaa. Ja ei mennyt tietenkään ylös, koska takaveto hävisi kesken vaiheen siinä. Keskellä porttista jäätiin siihen jumiin, koska ei ollut kuin etuveto enää käytettävissä. Niin siitä hinaamalla sitten pois. Katsotaan nyt, että toimiko toi viritelmä, että päästäänkö jatkaa. 2 jaksoa olisi jäljellä. Olisi tää taputeltu, mutta se on vähän nyt, että jos se toimii, niin se selviää. Jos ei, niin sekin selviää hyvin nopeasti. Käydään kokeilemaan. Sori, että harmittelin, tiedän, että vituttaa, mutta hyvin ajoin. No ei, sille voi mitään. Niin. Se tässä vähän jännitti 2 kautta mennyt, ettei mitään rikkoja oikeastaan. No niin, sit joutaa tulla Niin, me just niinku puhuttiin tuossa Miikan kanssa, että varmaan kohta hajoaa jotain. Ja niin poksu. No, se eilen teki sitä outoa. Niin teki. Okei, mun pitää mennä. Mutta tää päivä nyt lähti vähän liikkeelle. Jakso oli muutettu tietenkin eilisen jäljiltä. Ja osa oli helpompia, osa oli vaikeampia. Ja sitten oli semmosia autolle tosi raskaita paikkoja. Eli jouduttiin ajaa niinku väkisin tavallaan autoa semmoiseen koloseen, mihin se ei oikein haluaisi mennä. Ja sitten se oli 10 jakso, mikä sitten oli viimeinen portti, mistä sitten kävi viimeinen hazardi, eli hajosi vedon vapautin ja takaveto lakkas toimimasta, eli oli etuveto enää päällä. No, kerros meille, mitä sieltä löytyi sitten. Löytyi, eli kun jakolaatikossa on veto tullut, niin sitä on pyörinyt vaan tämän laipan sisällä. Eli tästä on hitsaus pettänyt täältä sekä sitten täältä sisältä. Eli tämä on ollut täällä asti kiinni. Mutta sen verran on näköjään moukkua tullut, että se on sieltä murtunut hitsauksesta irti. Ja nämä on tietenkin, kun nämä on karkastu, niin se on voinut siinä saada sen verran karkastua liikaa, niin että se hitsaussauma on ollut niin kova, että se katkee sitten siitä. Tämä on vähän kuin sorvissa ollut. Tietenkin senkin takia, kun se on vähän niin kuin ollut sorvissa, kun se on pyörinyt toinen toisen sisällä. Se on niin kuin siinä syypää, mutta hätähän ei ole tämän näköinen. Vaan niin kuin yksi kaveri sanoi, että älähän huono. Tehdään uusi tuomari. Seuraavaksi ei hajoa enää tästä kohtaa. Seuraavaksi hajoaa sitten jostain muuta. Hajoaa muuta, tästä ei hajoa enää. Mutta tämmöistä silppua sieltä löytyy. Semmonen se on sitten ollut siinä syypää. Mutta sinänsä nyt positiivista, jos halutaan jotain hakea. Tämä oli niin iso ongelma, että ei oltaisi pysty korjaamaan sitä kentällä mitenkään. Et sinänsä ei niinku ihan harmittele ihan ehkä niin paljon. Ja se tietenkin meinaa sitä, että sitten ei enää... Ei kauheasti ajella. Ei ajella, joo. Et siinäpä se sitten pähkinänkuoressa on. Kävi. No siinä just tää samaista, kun sieltä kuuluu 9 tai 10 jaksolla semmoista metallista jyrskettä. Ja sitä vähän aikaa pähkäiltiin tossa, että mistä johtuu. Mitään ei löytynyt vikaa.
ja se ääni hävisi, kun oltiin käyty täällä. Kaikki toimi normaalisti. Meillähän oli epäilys, että mulla olisi jalkaosun, kun meillä on tosiaan se vedonvapauttimen kahva on siinä meidän välissä ja se on niin lähellä mun jalkaa, että siinä kun oltiin tultu vähän isompaan töyssyyn, että olisiko mulla jalka tönässyt sen niin, että se ei ollut enää ihan täysin niin kuin kiinni. Että se on ollut aavistuksen auki, että sitten siellä on päässyt hampaat vähän nirsku niin kuin vastakkain. Niin, se on päässyt, ei ollut ihan pohjassa niin. Tavallaan. Vähän niin kuin autossa, jos vaihde ihan täysin päällä. Niin. Ja sitten kun se aika se jyrryttää siinä, niin se tietenkin hajottaa paikkoja. Niin. Veto on ihan hirveä siinä. Että se ongelma olisi, niin kuin tämänpäiväinen sunnuntain ongelma olisi alkanut eilen. Joo, alkoikin. Sieltä kohtaa ja nyt sitten tämän päivän niin kuin kaikki tiukat paikat ja isot kolahdukset ja muut, niin ne on sitten vaan edesauttanut sitä, että homma meni silleen niin kuin se meni. Niin kuin kaiken kaikkiaan, niin ei nyt ihan täys pettymys, mutta tietenkin kyllä se vähän nyt vetää leukaan rintaan tuossa, mutta ensi vuonna on Norjassa. Sinne lähdetään PM:iin nyt syyskuussa, kun se oli. 20. päivä. Syyskuussa on PM, eli niin kuin Pohjoismaiden mestaruuskisat Norjassa, missä ajetaan ensi vuonna sitten Euroopan mestaruuskisat. Niin käydään siellä vähän tutustumaan maastoihin ja tsekkaan, niin kuin, että mitä se on. Niin. Ja sitten meillä on vielä Suomen mestaruuskisat viimeiset 16.8. tuolla Luumäellä. Eli siellähän meillä on sitten vielä niin kuin chanssit voittaa kuitenkin Suomen mestaruus. Että jotain pientä. No hei, kiva jos katoit koko videon ja katoit loppuun asti. Ja ota ihmeessä meidän kanava DNF Trial, Offroad Trial tiimi seurantaan. Ja pyritään saamaan sinne lisää sisältöä ja ei muuta kuin rock on. Miten se on? Puita! Joo, pitkiä halkoja vetoja, eikö se niin on? Niin. Ensi kisoita vaan, varten sitten vaan.